Multipore on varsinainen vitamiinipommi. Se sisältää tärkeimpiä vitamiineja ja hivenaineita. Multipore, siitä saat elinvoimaa. Viskas teki aivan uudenlaista herkkua kissallesi. Viskas, herkkupalat hyytelössä. Parhaat palat kalaa tai lihaa uunituoreena. Mehukkaassa hyytelössä. Vain Viskas tarjoaa kaikki kissan tarvitsemat ravintoaineet näin herkullisesti. Uusi asiantuntemuksella kehitetty makunautinto, niin kuin vain Viskas osaa. Viskas, sitä kissa ostaisi. Meillä kun on juhlapäivä, niin silloin pannaan pouttua pöytä. Poutun uudet herkulliset leikkeleet nyt kaupoissa. Lähikauppiasi helppo ruokavinkki. Kunnon ruisleipää, päälle margariinia ja maalaismaksamakkaraa. Pysyvästi edulliseen hintaan koko kuukauden. Edulliset ainekset saat joka päivä vihreästä K-lähikaupastasi. Jos haluat pestä 40 pesua, voit valita joko 2 pakkausta tiivistejauhetta, tai 2 pakkausta supertiivistejauhetta, tai yksinkertaisesti tämän yhden pienen pakkauksen. Se on Arielin uusi 1,5 kilon täyttöpakkaus. Sitä tarvitsee annostella vain näin vähän, ja saat Arielin loistavan pesutuloksen. Uusi Ariel Futur 1,5 kilon täyttöpakkaus. Hämmästyttävän monta puhdasta pesua näin pienestä pakkauksesta. Atria. Maistuisi varmaan sullekin. Arkansil Precision. Radiance. Arkansil Perfection. Mystery. Arkansil Seduction. Jos osaat mitata kuumeesi, osaat mitata myös verenpaineesi. Minullakin on oma Omron. Seuraa verenpainettasi. Kysy luotettavia Omron mittareita apteekistasi tai Terveysinstrun myymälästä. Elloksen muotikevät on värikäs, valloittava ja yllättävän edullinen. Soita pian tilauksesi 90 13 131. Omron R3 on tosi näppärä uutuus. Mittaa missä vai? Hyvää iltaa, vuorossa tulos uutuus.